kysyisin vähän asiaa Sulhaselle, jos on aikaa kuulla. No ainahan sitä. Ei muuten tarvita tunteja. Kyllä me tuttuja ollaan, vaikka emme ole tulleetkaan esitellyiksi. Sinä vetät häitäsi. Minä tulen sinua onnittelemaan. Ajattelin, että ehkä sinun on tänä iltana hyvä tietää. Sinun, joka olet niin monen tytön sydämen ympärin myllännyt ja muovannut ja myklännyt ja niin monen pojan mielen mustannut, niin ehkäpä sinun on hyvä tänä iltana tietää. Mitä? Sinun, joka olet vienyt monelta mieheltä sen ainoan karitsan. Ehkäpä sinun on hyvä tietää, että... Luuletko muuten itsekään valkoista karitsaa saaneesi? Minullapa tätäkin on vähän enempi aihetta onnitella kuin noilla muilla, koska me tarvimme olla vähän niinku osa miehiä. Kurja raukka, perkele! Hullu polkka soimaa! Tuntuu oudolta. Kyllähän tuo vähän. Se on vaan sillä lailla, että sillä haatrilla, millä minut on vanhempaan soitettu, niin enää koskaan soiteta. Hyvät yöt. No on se tuo minun tyttäreni sentään yöhaitariarvonen. Vie kuule perkele koko lompakko. Milloin teillä oli seuraava tie?